Toteutetaanpa yksi katsojatoive. Hartsa P-nimimerkiltä tuli hyvä ehdotus videon aiheeksi. Koitetaan, mitä tollanen puulämmitteinen tulisija aiheuttaa alipainetta rakennusvaipan yli. Mulla on tollanen vanha 1800-luvun lopun kaakeliuuni, niin laitetaan sinne tulet ja katsotaan, miten käy paineerolle suhteessa ulkoilmaan. Ja se saadaan testattua tällaisella tallentavalla paineerolokkerilla. Se tallentaa noin 5 sekunnin välein paineeroa ulkoilman ja sisäilman välillä. Mä olen porannut tosta ikkunasalvasta 6 millin reijän läpi ja silloin tollanen paine pneumatiikkaputki tonne ikkunan välitilaan. Ja tuo ulkoikkunahan ei ole tiivis, niin se on oikeastaan niin kuin ulkoilman painetasossa. Tehdään vielä sillain, että mulla on tässä talossa ilmanvaihto lämmön talteenotolla, niin mä sammutan sen ilmanvaihtokoneen, niin se oikeastaan sitten demonstroi sitä tilannetta, että talossa olisi painovoimainen ilmanvaihto. Se ehkä vastaa sitten suurempaa osaa katsojakunnasta se tilanne. Ja tehdään tarkoituksella vielä sillain, että mulla on 2 korvausilmaventtiiliä, mitkä on palvellut tulisijojen korvausilmaa. Normaalisti ne on kiinni ja pidetään ne nyt kiinni. Niin katsotaan, millaisen paineeron toi puulämmitteinen tulisija ja 2 kerrosta korkea hormi jaksaa vetää tänne tilaa. Se saadaan tuosta tallennusdatan kautta sitten käyttöön. Nyt siinä on tallennus päällä. Se ottaa noin 1 tunnin verran. Tässä normaali tilannetta, mä käyn sillä aikaa lenkillä. Sitten pistetään kaakeliuuniin tulet ja lähdetään katsoa, että miten painetasolle käy. Mä tallennan noin 2 tunnin ajan vaikka sitä paineeroa, eli sen aktiivinen palaamisen vaihe ja sitten se loppuvaihe, kun on enää hiilos jäljellä. Tuommoisessa kaakeliuunissahan ei voi heti peltejä laittaa kiinni, koska se on arinaton, niin sitä hiilosta kestää vähän kauemmin. Pidetään sitä tallennustakin vähän kauemmin päällä. Mutta nyt lenkille ja sitten kaakeliuuniin tulet. Sellainen huomio vielä paineeromittauksesta, että tuolla aikaisemmalla videolla, saunavideolla, niin oli puhetta siitä termisen paineeron neutraaliakselista. Eli huoneen yläosassa on ylipaine, alaosassa on alipaine ja neutraaliakseli on suunnilleen puolivälissä huonekorkeutta. Niin sen takia tämä paineeromittauskin on nyt suunnilleen huoneen keskivaiheella, niin saadaan se eliminoitua se terminen paineero täällä huonetilassa suhteessa siihen ulkoilmaan. Nyt lenkki heitetty ja sitten muuta kuin takkaa tuli. Testi pyöräytettiin taas läpi ja aika katsoa tuloksia. Tilanne ennen takan lämmitystä, niin paineero antaa arvoksi 1,2 paskalia. Eli talossa on pieni hienoinen alipaine, eli ilmanvaihto oli tuossa vaiheessa käytössä. Sitten ilmanvaihto sammuksiin ja takkaan tai kaakeliuuniin tulet, eli mikä on tuossa taustalla näkyy. Tuosta käyrästöstä tai taulukosta nähdään, että palamisen aikana keskimääräinen alipaine talossa oli noin 2,8 paskalia, vähän reilu. Ja sitten taas kun pellit laitettiin kiinni, tai itse asiassa siinä vaiheessa ei laitettu peltejä vielä kiinni, vaan takan luukut kiinni. Eli sinne jäi se hiillos sitten vielä pikkuhiljaa hiipumaan. Jossain vaiheessa laitoin illalla sitten pellit kiinni, niin sen loppuvaiheen paineero oli 2,1 paskalia. Eli se ei heti tasoitu sinne niin kuin lämmitystä edeltävään tilanteeseen, varmaan johtuen siitä, että hormiin tulee isompi veto ja pellit ei ole ikinä niin tiiviitä, eli sieltä sitä kautta poistuu sitten ilmaa kuitenkin alkutilanteeseen verrattuna enemmän. Jos noita tuloksia miettii, niin tässä mun talossa, tässä on noin 530 kuutiometriä on ilmatilavuutta ja rakennusvaipan pinta-alaan, eli seinät, lattiat, katot, niitä on tasan 504, eli kohtalaisen iso talo, niin tässä mun talossani noiden mittaustulosten perusteella, niin sanoisin, että erillistä korvausilmaa ei tarvita, ainakaan silloin, jos on vain yhdessä tulisijassa tulet. Sitten jos on esimerkiksi vanhoissa taloissa, saattaa olla vaikka jopa 6 tai enemmänkin tulisijoita, jos on niin kuin yhteiskäyttöä, niin sitten tietysti tilanne on ihan eri. Mutta jos tälleen yhtä tulisijaa poltetaan tälleen vanhassa talossa, niin sanoisin, että korvausilmareitti ei välttämätön ole.
jos puhutaan litraa sekunnissa, mitä näillä on eroa, niin valttihiljaa, kämaate, niin ennen lämmitystä sillä 1,2 paskali alipaineella vuotoilmaa tulee noin 60 litraa sekunnissa. Se voi kuulostaa paljolta, mutta sellainen se oikeasti tilanne on, että talossa on aina pieni alipaine, niin kaikista rakenteista, liitoksista, sieltä tulee aina vuotoilmaa sinne sisätilaan. Ja sitten jos verrataan tätä lämmityksen aikaista alipainetta, eli se oli se 2,8 paskalia, niin silloin vuotoilmaa tulee 80 litraa. Eli se lisääntyi tässä mun tapauksessa 20 litraa sekunnissa se vuotoilma, eli 2 ämpärillistä ilmaa joka sekunti. Se, että onko sillä kauheasti merkitystä, niin vuotoilma on tietysti aina huono, että pitää pyrkiä siihen, että vuotoilmaa tulisi mahdollisimman vähän, koska se on aina niin sanotusti likasta ilmaa, eli se tulee eristeistä ja kaikista rakenteista, mitä siinä on vuosien saatossa kaikkea vuotoilman mukana ulkoilmasta kantautunut, niin se on sellaista ilmaa, että se pitäisi pyrkiä pienentämään. Mutta toi 20 litran lisäys, niin ei se käytännössä ole merkitystä, mutta jos siinä rakennuksessa, esimerkiksi mullakin on, tuolla näkyy ylhäällä tollainen narullinen korvausilmaventti, niin kyllä mä sen aina nykäsen auki silloin, kun tulisi, jossa on tulet, niin se pienikin vuotoilmamäärä, niin tollaisen pystyy pienentämään. Tulosten valossa ihan mielenkiintoinen testi. Kiitos vaan Hartsape-ideasta. Itse odotin, että tulisi ja olisi aiheuttanut isommankin alipaineen, mutta niin kuin sanoin, niin talo on kohtalaisen iso ja paljon rakenteita ja vuotoilmakohtia, niin sitä vuotoilmaa pääsee tavallaan helposti taloon, että se alipaine ei kasva tuonkaan isommaksi. Sanotaan, että hyväksyttävä alipaine asuinrakennuksessa on ehkä noin 10 paskalia. Tilapäisesti se voi ehkä olla vähän enemmänkin, mutta hyvä tähdätä sen alle 10 paskalin paineeroon, niin ei tule sitten se vuotoilman osalta ongelmia. Uudisrakennukset säädetään noin 2 paskalin alipaineeseen, eli uudisrakennuksessa on se LTO-ilmanvaihto niin kuin mullakin, niin mittaustulosten perusteella oman talon ilmanvaihto tuntuisi olevan ihan balanssissa, että onnistunut säätö. Tuli sekin todennettua tässä samalla kertaa. Tästä videosta tulikin nyt sitten mieleen, että olisiko mielenkiintoa, jos testattaisiin sama paineeron kehittyminen liesituulettimen kanssa. Meinaan liesituulettimesta lähtee sellainen 200 litraa sekunnissa pihalle takasta, jos sanotaan, että lähtee 20 litraa ehkä sekunnissa, niin mitä tuollainen 10-kertainen lisäys vaikuttaa. Voisi olla ehkä ihan mielenkiintoinen. Laittakaapa kommenttia, jos tällaiselle videolle olisi tarvetta. Ja muutenkin, jos tulee ideoita, tiedätte mitä mittakalustoa mulla on käytössä, niin otan erittäin mielelläni ideoita vastaan. Hyvä, tämä paketoidaan tähän. Palataan ensi kerralla. Moi.